Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja tässä tulee muutama jatkosanainen kompostitarkastajista ja tästä kompostisaagasta, josta tein videon tuossa jo vähän aikaisemmin, mutta tukimies lähetti vinkin, en tiedä mikä lehti tää on, mutta kuitenkin kuvan siitä, kuinka Sydän-Suomen jätelautakunta ilmoittaa, miten Petäjävedellä, Multialla, Äänekoskella, Hankasalmella ja Uuraisilla aloitetaan jätehuoltoviranomaisen tekemät kompostitarkastukset viikoilla X, Y ja Z. Ja ilmi selvästi, mä tästä laitoin sosiaalisen median juttua ja ja tota, selvästi moni kommentoi ja ajatteli, että kun mä tein sen ensimmäisen kompostikyttäysvideon, että se on joku vitsi, mutta eihän se siis ole, vaan meillä on ihan oikeasti täällä Suomessa. Laitetaan viranomaisresurssia siihen, että ihmisten komposteja käydään viranomaisten toimesta kyttäämässä. Ja en voi olla kysymättä muutamaa kysymystä. Ensinnäkin se, että onko tämä täysin tarpeellista. Mikä on pahin mahdollinen asia, mitä Suomessa voisi tapahtua, jos viranomaisresurssin tuhlaaminen kompostitarkastuksiin lopetettaisiin tykkänään ihan kokonaan? Mikä olisi pahinta, mitä voisi tapahtua? Ajaudutaanko me jonkinlaisen anarkian vai, vai tuota, onko se niinku pahin juttu, että penan komposti ympärillä pyörii muutama rotta kenties? Menee tiedä. Onko tämä kaikki tarpeellista? Ei mun mielestä. Kuuluuko kompostien kyttäminen julkisen sektorin, olisi se sitten valtio tai kunta, ydintehtäviin? Ei minun mielestä, ei ainakaan minun aatteen mukaisesti, ei kuulu. Varmasti ihmiset pystyy kyttämään ihan itse omat kompostinsa, jos niikseen tulee. Ja sitten minun mielestä se ehkäpä tärkein kysymys, että onko meillä tähän varaa. Niin tässä on uh, uusin, uh, tai uusimmat talousarviot ja lisätalousarviot uh, vuodelle 2022. Uh, ensimmäinen talousarvio oli 7 miljardia euroa. Alijäämänen. Siihen päälle tuli ykkös lisätalousarviossa tuonne 600 miltsiä ja siihen päälle vielä viimeisimpänä 1,3 miljardia euroa. Eli käytännössä meillä on 8,9 miljardia euroa valtion budjetti alijäämäinen tänä vuonna ainakin. Voi olla vielä enemmänkin, jos keksivät tehdä uuden lisätalousarvion tai tapahtuu jotakin yllättävää, niin kuin tässä viime vuosina on tupannut käymään. Mutta en mä sitä siis sano, että, että kompostien kyttämisen lopettaminen jotenkin ratkaisisi tätä melkein 9 miljardin euron alijäämää. Mutta pienistä puroista syntyy isoja virtoja ja näin ollen, niin mä kyseenalaistan vahvasti tämmöisen kompostitarkastajan olemassaolon välttämättömyyden. Muutenkin koko julkinen sektori pitäisi järjestelmällisesti auditoida ja aloittaa yksinkertaisesti yt. -t. Ensin tehostetaan, sitten heitetään porukkaa mäkeen ja yritetään säästää sitä rahaa sitä kautta. Mutta mut tämmöinen, kun tämä ei ole enää... Tämä on niin kuin kummelisketsi, tämä on niin Jaakko Parantainen valtion mikä se oli, tarkastamisviraston ohjeistamispäällikkö tai niin edespäin. Että tässä ei enää mitään tolkkua. Ainakaan meidän pihalle ei tarvitse minkään tarkastajan tulla ilman yhtään mitään lupia pyörimään tai potkien renkaita Kiitos vaan hirvittävän paljon huolenpidosta. Mutta näin lyhykäisyydessään tästä. Tämä oli vain osoituksena siitä, että et kuinka paljon meillä on tekemistä ja kuinka syvälle kaikki tämä tuhlaamisen kulttuuri Suomessa lopulta menee. Nykyään tämäkin on ilmeisesti välttämätön valtion tarjoama palvelu meille, koska muutenhan joku saattaisi kuolla tai tapahtua jotakin muuta vakavaa. Not. No, sen pidemmittä puhetta täältä tähän palataan ensi kerralla asiaan. Zamora.